Onnen sanat. Joo. Yes. Pitkästä aikaa. Joo, meiltä toivottiin onnen sanoja ja tämmöinen pinkki. Se on tämä vähän semmoinen neonpunainen. Neonpunainen, joo. Mutta tässä kuvassa se näyttää. Ja siinä olisi 200 tonnin päävoitto ja niitä näyttäisi olevan 800 000 kappaletta. No ehkä ei ihan sen ihan palkintoja yhteensä. Taitaa on aika samannäköinen kuin kasinossa. Joo, se voi tommoinen hassu, tommoinen hyppäys. Joo, ehkäpä se on valitettava hyppäys siinä. Mun mielestä siinä taisi olla 5 tonnia, tässä se putosi heti tonniin se, se seuraava palkinto siinä. Ja, ja nehän menee nyt sitten noita avattuja, sitten 3 sanaa on se minimi, että saa omat pakesi ja sitten siitä ylöspäin. Joo, sitä jännätään. Ja sitten on vielä bonussana täällä näin. Ja aletaanpa ramputtelemaan. Ja millä kolikolla tänään esitellään se kolikko? Löysit. Joo, se oli siellä kolikko laarista. Ja en tiennyt, että mikä kolikko on kyseessä. Tuommoinen leijona, jolla on miekka kädessä. Jotenkin se kuulostaa kauhean tutulta symbolilta, että mikä se semmoinen on. Mutta siis tämä on siis Iranin 5 rialin kolikko. Joo, eli tuossa on muistaakseni, jos mä nyt oikein vuotta tulkitsin, niin 86 vuodelta. Joo, okei. Okay. Eli 1986. Ja ilmeisesti ei ole enää edes käytössäkään. Joo, ja mä luulin tätä aluksi sydämeksi, sitä, sen takia se mulla niinku kiinnitti huomioon. Joo, sitä näinpä ihmettelit kovasti. Joo, se on sydän, mutta väärinpäin se on siis tuommoinen arabialainen vitonen, vanhan ajan vitonen. Tai en mä tiedä, miten ne numerot menee, mutta arabialaisiksi niin numeroiksi on niitä sanotaan, mitä me täällä Suomessakin käytetään. Ja sitten nyt sinne kommentteihin bongailemaan sitten, että taas meiltä jäi joku välistä sieltä, eikö niin? Mm-hmm. Tuttuun tapaan. Mä en enempää sen pommoisen. Joo. U näyttää hyvältä. Sitten tulee judoa. Ei ihan järjettömästi. Onko kukaan harrastanut judoa? Mä oon joskus käynyt karahdessa. Löytyykö musta vyö? Wax on, wax off. Vee niin kuin varakas. Kyllä nähdään V-tä missään. Se oli vähän semmonen. Sitten se tulee X, Y ja Z. No ei sentään. Z toisinpäin. N niin kuin Niilo. Gidi. Liikunta. Netota. Joo. Siinä taisi olla kaikki N. Miten tuli se L? L niin kuin liikunta. Siinä on toinenkin L siinä heti viekussa. Nämä on 2 L. No niin. Mä en niin alas vielä päässytkään. Skannaukset skannattu. Siinä on vielä toinen. Mikä se on? Parantola. Okei, vähän niin kuin paimio. E. E niin kuin it speaks. Jos pitää tubettajien mukaan laittaa näitä. Kuninkuin. En mä sano mitä mulla tulee mieleen. Sanois nyt joku juttu tätä sitten, kun sä niitä nyt aloit. KKK. Onks ketään koolla alkavaa? Nyt siellä joku sitten, mitä mä tilaan, niin on, ne ei kysynyt mun nimeä muista. No ei, on ihan lukossa. Ei tuu mieleen koolla alkavaa tubettajaa.
Jiili. Oli tämä tämä. Jude. Jiili kuin Jane. Se oli vähän semmoinen harvinaisempi. Me ollaan. F. En muista, onko täällä yhtä F. Se G-kin oli siellä Guinnessissä, mutta ähvää ei oo. Ei. Ei taida olla. O. O. No sieltä helposti pongattu. Kyllähän tämmönen on, että tarvitsis niinku I tai A tulla. Joo. Ei, mut... eka sana. Joo. Ja sitten siellä on vielä yksi O, se on. Joo. T niin kuin tatti. Itu. Nämä on just tämmöisiä sanaristikkojen laitan sinne viimeiseen kulmaan, mihin en keksi mitään sanaa. On se muuten D-kin, niin kuin data. Niin. Se on hankala kirjain. Nyt alkaa muuten se uusi Star Trek Picard-sarja, jossa se, sitten on data vielä. Tai data myös mukana. Joka nyt tuli kaikki teet. Kyllä meitä sitten oikastaa, jos ei. No nyt saadaan se ainoa G sieltä nyt sitten. Mutta ei meillä vieläkään ole kuin yksi sana siellä. Onko täällä vielä näitä? Loppuu kirjan vai kohta kesken. Loppuuko ne nyt jo? Ei, tuolta tuolta. Löytyy siellä vielä. Tuolta tuolta tuolta. P. En taaskaan sano, mitä tulee P:stä mieleen. En mä. Jokainen voi miettiä siellä omalla tahollaan. Ei kuule ollut muita. Y. Mä en muista nähdä yhtään takaa Y:tä täällä. En minäkään. Mut ei tullut sentään X. M. Joskus vois pitää semmosen K18 raaputuksen, missä keksitään kaikista kirjaimista mahdollisimman, mahdollisimman tärkeitä sanoja. Ei siellä kyllä nyt oikein. Ei taida olla huolta. Niitä löytyy. Onks meillä toinen sana kasassa? Oh. Tässä on kuule mahdollisuudet vielä vitoseen. Sieltähän voi tulla se bonussanakin. Nyt kun tulisi A, niin olisi sitten tosi. Joo, se olisi aika. Monta sanaa. Hei, oliko meillä Y? Oli meillä Y. Tossa. Katos, katos, katos. Nyt tarvitaan nämä I sieltä sitten. A tai I, A tai I. Niinpä. Joo. Mm. Pidätään olla yhtään P:tä. Joo. Sitten siihen ne loppuu. Joo. No sitten varmaan se bonussana. Mä vähän tuota huitskin noita pois. Se on siitä bonussanasta kiit, tuleeko vitonen vai ei. Eikö sitä vaan? Voi siellä joku muu voittosumma. Ai niin kuin se on se voittosumma, joo. Niin. Häh. Niin, että se sana pitää osua ja sit voittaa sen summan. Niin se menee. Joo, niin se menikin. Bonussana. Mutta mikä sana on uumu, mutta se olikin luumu. Ei meillä ollut lumua täällä. Ei tainu olla, joo. Mutta pystyyn aina, ei huomaa katsoa. Mm. Joo, ei se taida olla. Eikö lumia. Meillä ole kaksi sanaa vaan? Oliko tässä edes lisäarvontaa? Ei. Tästä tästä olisi tullut täällä lumulla. Ai, siellä olisi ollut. Tuommoinen huijaus.
painatus tuossa vielä. Nyt tulee iso summa. Tulee varmaan tämä, otetaan mukaan kipsalle ja annetaan täli vielä varmistaa. Joo, kyllä tämmöiset hankalat arvat, mitä niitä nyt aina en on, että flaksit ja onnen sanat. Joo, se oli se laivanupotus. Joo, ja kaiken maailman mega-arvat ja muut, missä on monta numeroa. Niin, kyllä ne kannattaa sinne kiskalle viedä ja sitten kiskan pitäjä katsoo sitten sieltä viivakoodista, että voittiko vai ei. Sitten kiskan täti katsoo, kun sanoo, että annetaan takaisin se arpa, jos ei siinä ollut voittu. Niin. Kun se on laittamassa sille sitä roskia jo. Niin se on, ei täällä mitään ollut. No niin. Ei sitä pysty huijamaan sen jälkeen, kun sen pistää sen. Mm. Näkyy myös asiakkaalle se. Näkyyhän se. Tuijottakaa sitä päätettä tarkasti. Ei. Niin, mutta mitä sinulla on, kiskan pitäjillä on semmoinen valearpa siinä vieressä, minkä ne aina piippaa. Ei täällä mitään. Niin. Paitsi, että niitä ei pysty moneen kertaan. Käykää veikkauspisteessä. Siellä on videokamerat katossa. No niin. Foliohattuja täällä taitellaan päähän jo kovasti. Joo. No niin. Moi moi. Moi moi.